Moi! Pitkästä aikaa. Mä en oo hirveästi ehtinyt päivittää varsinkaan tällaisia videoita, missä mä selitän, koska syyt ei vaan on ollut elämää ja kaikenlaista menoa, niin mä en oo ehtinyt ottaa tällaista videoa. Mä oon siis ottanut hirveästi videoita kaikista niistä menoista, missä mä oon käynyt, mutta mä en oo vaan niinku kerennyt tai jaksanut editoida niitä videoita, joten ne odottaa tuolla ja mä teen niistä kyllä jotkut editoidut pätkät tässä sitten teidän iloksi ja katseltavaksi. Siellä on kuitenkin sellaista kivaa matskua, mitä mä haluan laittaa. Siellä on esimerkiksi videoita siitä, kun kävin parin muun suomalaisen kanssa tuolla Universal Studios Japanilla. Eli sellainen teemapuisto, missä oli USJ:n hahmoja ja jotain laitteita. Ja sit mä kävin vuorikiipeilee ja sit mä oon käynyt niin jossain sellaisissa teemakahviloissa ja tollasissa, niin niistä olisi ihan kiva saada noi pätkät sellaiseksi kivaksi katselukokonaisuudeksi. Mitäs mun elämästä? Siitä kun mä viimeksi juttelin, mä kerroin, että minkälaisia kursseja mulla on. Ja ne kurssit on alkanut tietysti, mennyt hyvin. Ensimmäinen tekstiilikurssi päättyikin jo. Se oli se Katasome. Ja tällä hetkellä on menossa sellainen kankaiden värjäyskurssi, missä me ollaan nyt 2-3 viikkoa väännetty niinku mallikappaleita, ei mallikappaleita, vaan testivärjäyksiä. Sellaisia. Me tehdään siis siinä niinku varsinaisena työnä me tehdään jukata itse värjäämästämme kankaasta. Okei, meidän ei tarvitse ommella sitä itse, ellei välttämättä halua, ja on varma siitä, että osaa ommella sellaisen. Mutta me tehdään kangas, 13 metriä pitkä, yksi kangas. Semmonen noin, 40 senttiä, 50 senttiä, ei ole 50 senttiä, 40 senttiä leveä. Niin sitä 13 metriä ja siitä sitten teetetään jukata, joka me sitten pistetään päälle sellaista yhteiskuvaa varten. Niin sitä varten ollaan sitten tehty värjäyskokeiluja sellaisille lyhkäisemmille pätkille. Ja tänään justiinsa mä sain viimeiset testipätkät tehtyä, että niinku on sit suunnilleen selvillä, että minkälaista värjäystä mä siihen teen. Mä voisin peräti pistää esimerkki tähän videoon, että tämmöistä olen tehnyt. Tää on nyt se viimeisin tai tällaista tulee sitten olemaan se lopputulos. Sitten kun tää toka tekstiilikurssi loppuu, niin sitten tulee se viimeinen, eli toi kudontakurssi. Ja siinä tulee sitten jotain, mä en vieläkään muista, että mitä se on, mutta sen näkee sitten ja selitän siitä sitten myöhemmin. Koulu ylipäänsä on ollut ihan jees. Luennot on silleen, no, ne on perusluentoja täälläkin, että ihan jees, silleen mielenkiintoista settiä näin, eikä on nyt liian työlästä eikä nyt ihan liian vaikea ymmärtääkään. Ymmärrän ihan jees, mutta siellä on hyvin paljon sellaista sanastoa, mitä mä en ole silti koskaan kuullut. Paljon siis sellaista akateemista termistöä tai sanastoa, mikä liittyy niinku sellaista ammattialan termistöä. Ja sitten menee vähän sen silleen ohi, että mitähän tää nyt selittää, mutta ei niinku silleen liikaa, ettenkö mä pärjäisi. Ja mulla on tosiaan se Japanin kurssi ja se on kiva ja me tehdään siellä esitelmä ja meillä oli sellaiset mini-esitelmät, sellaiset harjoitusesitelmät, piti väsää joku 2 minuutin setti, että siihen oli sellainen pohja, että missä on niinku, että tässä on tällaisia hyödyllisiä niinku, ilmaisuja, mitä voit käyttää ja näillä sanoilla pääset aiheesta toiseen ja kuulostat hyvältä puhujalta ja professionaaliselta ja pää. Niin sit mä olin silleen, että joo ok, en jaksa
ihan hirveästi nähdä vaivaa täyteen, joten sitten mä niinku otin vaan sen valmiin pohjaan ja lätkin siihen omat jutut ja puhuin sen pari kertaa läpi ja puhuin siellä edessä ja sitten opettajalta tuli hirveän hyvä palaute, niinku, että sulla oli tosi hyvin niinku rakennettu tää sun puhe silleen, no kai nyt kun mä oon ottanut sen suoraan siitä vitsin pohjasta. Mut kai sitten arvostetaan täällä Japanissa enemmän kuin se, että niinku yrittäisi omin sanoin pukea, niinku, tiedätkö, kertoo jutut niinku meillä Suomessa. Sitten koulussa sen verran, että siellä ne järkkää vähän kaikenlaisia tapahtumia, niinku, että jei, tulkaa vaihtarit mukaan ja pääsette tapaamaan 2 japanilaista siinä samalla. En ole hirveästi käynyt niissä. Mä menin yhteen tapahtumaan silleen, että se oli tämmönen teehuone, pääsee maistamaan teetä. Siellä on Kiotossa toimii tämmönen teehuone oppikoulu kuin Urasenke, minne tulee myös ympäri maailmaa harjoittelijoita opettelemaan teeseremoniaa. Ja sitten me päästiin sellaiseen teeseremoniaan, minkä niinku piti nämä ulkomaalaiset harjoittelijat. Eli ne tarjoili siellä teetä ja kaikkea, että se oli ihan jees. Sitten mä oon menossa tämän kuun lopussa, 28. ja 9. Niin mä menen koulun järjestämälle matkalle silleen, että lähdetään bussilla silleen viikonlopuksi 1 yöksi olemaan jonnekin ja siellä on jotain ohjelmaa ja nähtävyyksiä ja onsenia ja näin. Ensi viikolla olisi ehkä tarkoitus lähteä Tokioon olemaan. Jee. Siitä sitten ehkä enemmän myöhemmin pääsee tapaa siellä sitten kavereita ja varmasti sielläkin on jotain kivaa, niin eiköhän sieltäkin jotain matskua irtoo. Täällä on viileä. Tai silleen, että viime aikoina on lämpötila vaihdellut aika paljon. Tai niinku tossa yhdessä vaiheessa tuli silleen tosi kylmä. Siis niinku että yöllä lämpötila laskee johonkin 10 tai vähän alle. Silleen, että kylmä. Ja päivällä on sit niinku vähän päälle jotain 15. Että kyllä niinku kylmä tulee siis. Ja näin, mut sit se taas pomppasi niinku, että päivällä 20 ja aurinko paistaa ja lämpö ja yölläkään ei ole niin viileä, että pärjää ihan hyvin olla. Ja nyt se taas on vähän viilenemään päin, että tuolla on nyt ehkä joku 10 astetta ulkona ja silleen. Mut se tosiaan viilentää tätä mun kämppää, et sen takia mulla on tämmönen pörröinen lämmin asu päällä ja sukat jalassa, koska muuten mä palelen täällä. Koska mulla ei ole vieläkään mitään lämmitintä. Enkä mä jaksa pitää rotiskoa päällä, koska se ei kauheasti lämmitä. Saap nähdä mitenkä kylmä mulle täällä kämpässä tulee. Kun en ole kuitenkaan mikään sellainen parhaiten kylmyyttä kestävä ihminen, vaikka kaikki täällä onkin, että no mut sä oot Suomesta, että siellähän on kylmä, että eihän tää nyt varmaan vielä mitään sulle. No ei se periaatteessa silleen, että oonhan mä nyt tottunut, että talvella on paljon kylmempiä, niin kuin syksylläkin on Suomessa nyt paljon kylmempi kuin mitä täällä, vai onko? Kuulin juttu, että sielläkään ei ole hirveä kylmä vielä, mutta siis periaatteessa normaalisti Suomessa on kylmempi tähän aikaan vuodesta. Näin, mutta kun sisällä on lämmin, täällä ei ole lämmin sisällä, niin se on se niinku iso ero. Mutta sit mä aina sanon, että mä oon ehkä suomalaisittain kyllä semmonen huonosti kylmää kestävä ihminen. Mä oon vähän vilukissa kyllä. Niin ei tässä sitten sen ihmeempiä. Mä otan taas videota ja päivittelen ja uppailen ja koitan saada nuo rästit tuolta kanssa laitettua. Että nähdään taas. Kun tää loppuu tuossa pari viikon päästä tää tekstiilikurssi, niin sitten alkaa sidontakurssi. Ei.